kiitos ja mukavaa uutta vuotta ja tää on ollut hienoa ja nyt se sit loppuu. Lentäkää turvallisesti. Kiitos Hanna ja todellakin niin kuin, kiitos kaikille kollegoille. On mahtavaa olla teidän kanssa töissä. Kippis sille. Ja mä aion käyttää koko kiitotie sitten. Joo, se on ihan sulle varattu. Ja juhlavalaistus. Terveisiä Annalle asematasolta 2 myöskin kilaa ja muut lentäkorrat. Ja jaatinenhan se tietysti täällä. Me jäämme sinua kaipaamaan ja varmaan nähdään monet kerran vielä. Heippa Hanna. Hei hei. Lex Malmi asematasolta 1. Kiitoksia vuosista. Työ jatkuu ja toivottavasti saadaan Tornitien takaisin tänne. Ja hyvät uudet vuodet toivottelee 1-1. Joo, torni on nyt kiinni Aararistolle ja päivystykselle. Kiitoksia yhteistyöstä.